kuulos. Ootas, mä teen vähän vielä säätöä. Oota pikkasen. Noniin, kato. Se on jokaisessa podcastissa joku semmonen aloittamishomma, niin mä ajattelin, että me lasketaan tuolia alas, koska ainahan tässä käy sellainen, että me niinku tätä laskeutuu vahingossa ja me ei edes kädellä meinannut löytää tätä kahvaa. Se aina löytyy jalalla ja sit se vahingossa putoaa alta toi tuoli. Mut tiedätkö mikä tässä on hyvä? No. Tästä voi katsella tätä sihteeri kuvakulmaa, kun tästä näkee suoraan tonne pöydän alle. Tästä kun tää tuoli on täällä ihan ala-asennossa. Tässä on hyvä ottaa rentoa. Äijällä on tuo johtajatuoli, niin jotta olisi samanlaisia ongelmia. Nahkatuoli. Niin, minulla on tällainen jotain kulunutta sinistä tällaista kangasta. Toi on tommonen opettajan tuoli. Niin on. Niin opettajan pöydän takana löytyy aina ton näköinen tuoli. Mut hei, salahotelli. Ootko ikinä kuullut tällaista termiä? Olen. Mikä se niinku on? Se on semmonen kerrostalo, missä on tosi paljon majoituskohteita. Mikä siinä niinku, miksi on tollasia salahotelleja? Me muista aikanaan oli semmonen juttu Luumäellä. Oli joku tällainen, no se oli ehkä joku hostelli tai joku, mikä motelli. En tiedä oliko se Luumäen motelli vai joku, mutta sieltä oli aika hurjia jotain legendoja. Että siellä on pietty aika siellä oli varmaan salakapakka. Oli se varmaan sekin ja sitten siellä oli jotain muutakin vissiin sellaista aika härskiä meininkiä ollut. Mutta niin, salahotelli, miksi sellaisia niinku, miksei se on vaan sit niinku... No tää on tämmönen median keksimä termi, että on niinku avaa niin sen enempää tota asiaa, mutta siis tommonen närkästyneitten ihmisten tommonen, että nyt kaikki on taas päin helvettiin, kun on ton majoituskohteet tossa noin paljon. Tästä oli se juttu, no en nyt mainitse firmaa, mutta oli semmonen ilmeisesti suhteellisen nuori kaveri, mikä oli vuokrannut tällaiselta, mikä välittää asuntoja, siis vuokra-asuntoja. Oli vuokrannut sieltä niitä kämppiä ja pistänyt ne niinku majoitukseen ja sitä käytettiin termiä, että salahotelli. Siitä oli ihan hirveet taas niinku keskustelut ja otsikot, että oli kysytty tältä firmalta, että onko tämä niinku sallittua ja sitten ihmiset otti hirveästi kantaa siihen, että saako tollaista niinku tehdä ja aika pitkältihän se oli sellaista, että no ei saa, että tuo on niinku väärin käyttää toisen omaisuutta siihen, että sä itse teet bisnestä tai teet sitä niinku, että hän ei edes, joku oli tällainen, että hän ei edes omista itse niitä asuntoja. Ootko se ollut ikin vankilassa? Onko mun pakko vastata tähän kysymykseen? Niinku vankina? Vankina. Mä en sano valitettavasti en oo, mutta ehkä täytyy sanoa, että onneksi en oo ollut vankilassa. Minäkään en oo, mutta mä oon kuullut, siellä on yksi sääntö vangeilla. No. Pidä huoli omista asioista. Niin, nimenomaan. Mut jos joutuisi vankilaan, niin mä ottaisin semmoisen Rita Hayworth, semmoisen julisteen sinne. Se voisi muuttaa sen salahotelliksi. Niin. Sun selli. Niin jo, sit pääsisi aina julisteen läpi, voisi tulla uutta porukkaa. Mut se voisi toimia, koska esimerkiksi tuossa lähellä Kakolassa todella suosittu hotelli ja entinen vankila. Tai se itse asiassa vankilan rakennus ei ole hotelli, mutta alue ja sieltä sit niitä asuntoja, taloja, niin niin onko sielläkin on salahotelli? Niin, olisiko se vankilaan tehty? Mutta joo, mun pointtina siis se, että no joo, en tiedä pitäisikö nyt olla sanomatta mitään, mutta joo meni niin oikeastaan itsekin ihan sanattomaksi. Ei, mutta siis kaikella kunnioituksen ihmiskunnan tai tämän niin kuin meidän ehkä valtion ihmisten sellainen ajattelutapa, että jos nyt puhutaan tästä kaverista, joka oli toiminut näin, että oli niin sanotusti perustanut tällaisen salahotellin, niin siis kun tavallaan se, että pitää olla luova, pitää tehdä semmoisia ratkaisuja. Sitten aina kun sä oot luova, teet ratkaisuja, hänkin hankkii itselleen niinku toimeentuloa ja niinku massia. Sitten aina sut niinku vedetään alas, että et se voi niinku tolleen tehdä. Et mielestäni toi on semmoinen hitsin ikävää, että miksei niinku vois, siis totta kai niinku, tai siinäkin jutussa oli siis, että hänellähän oli siis ihan lupa niinku tehdä näin. Kun sit siinä oli niinku haastateltu sitä vuokranantajaa, sitä firmaa, ja näin, ja sit se oli, että joo, että kyllä hyö tietää tän, että näin toimitaan. Ja siinä ei ollut niinku mitään. Sitten se vähän tyrehtyi siihen, ja siinä oli niinku Helsingin pormestarikin oli, että vai kuka siinä oli, että tätä pitää tutkia, tätä asiaa, tai just, että täyttääkö tää nyt taas kaikki direktiivit. Niin on vähän tavallaan sellainen, että jos joku löytää sen niinku hyvän jutun, niin pitääkö sitten aina niinku lähteä sellainen repimään niitä otsikoita siitä, ja tollaista niinku meininkiä. Niin, no se on tommonen itänaapurista leimautuva tai tolleen niin tuulen mukana tuleva tommonen kommariajattelu varmaan niin on vieläkin sit aika monissa meissä yhtä salaa kuin nämä salahotellit. Niin jo. Mut minkälainen ihminen asuu vuokralla? No, mä asun ainakin vuokralla. Ihan eikä, et siinä on mitään
kuka vaan voi asua vuokralla. En tiedä, onko siinä mitään määritelmää. Niin eikö vuokralla asuminen, niin onhan se kätevää, kun se voit sieltä lähteä sieltä kämpästä menee aika nopeasti. Mun mielestä ainut syy asua ei vuokralla, tai siis mun oma mielipide, on se, että jos sä et saa sellaista kotia mitenkään muuten kuin ostamalla sen jonkun kodin, että sieltä voi sitä vuokrata. Niin. Suomalaiset on useasti sellaista aika omistuskansaa, niin kuin varmaan toi salahotellikeissikin se niin kuin todistaa tai sellainen, että kaikki pitää niin kuin omistaa. Ja en tiedä, kirjallisuudessa yksi lempikirjallinen Jones Bö, en tiedä menikö lausuminen oikein, mutta hänellä on semmoinen muutama hyvä kirja, mikä kertoo Norjan jostain vuoristokylästä, niin siinä oli myös hyvin sanottu, että se yritti siinä sellainen vedota johonkin, niin sitten oli, että vetoa aina siihen ihmisen niin kuin omistushalluun, että sillä saat jonkun sellaisen päälle, että sitten se syttyy johonkin. Että siinä oli vähän käytetty, että semmoinen maalaisten ajattelutapa ja myöskin kolla täällä Pohjolassa, niin varmaan siinä on, että kaikki pitäisi omistaa, mitä sulla on. Eli tuo salahotellihomma on ihmiset on närkästynyt siitä, kun hän ei omistanut sitä. No, se oli yksi kulma siinä, että mistä periaatteessa revittiin paljon kommenttia, että hirveän Eli bisnestä ei voisi tehdä ilman, että vaikka sanotaan joku taksiyrittäjä vaikka liisannut auto, niin se on no. Niin. Tai joku koneurakoitsija ei omistakaan sitä ei ole ostanut käsirahaa sitä kaivuria, mikä maksaa miljoonan, niin se ei olekaan hyvä juttu sitten. Onko tässä nyt sit just se kulma, minkä takia Suomessa on niin vähän yrittäjyyttä ja kaikkea muuta, että ensin mietitään, että pitää ostaa ne hallit ja kaikki muut toimistotilat ja muut, että voit ryhtyä yrittäjäksi. Et en osaa sanoa, mutta minun mielestä aika pitkä ja kivinen tie olisi tuo, että joutuisit hemmetin pitkä viemään sitä hommaa. Mut joo, miten sitten majoituskohde? Pitääkö majoituskohde omistaa? Ei. Eikö tuossa käyty just keissi, jossa joku ei omistanut ja hyvin pyyhki. Niin, no hän oli saanut kasvatettua sen homman ilmeisesti aika nopeasti ja oli vaan saanut neuvoteltua diilit ja muut ja se oli ihan luvat oli tähän hommaan ja se on tosi hyvä keino siihen nopeeseen starttiin ja yleensä nopeasti eteneminen on aika tärkeää. Mutta majoituskohteen pitääkö se omistaa, niin myöhän samaa mieltä, että miksi se pitäisi omistaa. Eihän just niin kuin sanoit, että ei ne koneurakoitsijatkaan omista niitä koneita. Tai yleensä monetkin yrittäjät, niin monesta asioista maksetaan vuokraa tai joku liisauskuvio tai joku muu. Niin ei sitä kannata noista majoituskohteestakaan ajatella niin, että ne on pakko omistaa. No mutta kannattaako majoituskohde omistaa? No siihen pitää tehdä jotain laskelmia. Se on varmaan ihan tapauskohtainen, että tiedän heti kylmiltään voin sanoa, että joku yksiö jostain vaikka Turun kokoisen kaupungin keskustan laitamilta, niin ne saattaa parhaimmillaan hipoa hinta 200 000. Siitä saat vuokraa pitkäaikaisesti 600 € ja jälleen vuokrat tai niin majoituksesta saat semmoista vajata 2 tonnia, niin mun mielestä matemaattisesti laskettuna niin järkevämpi ei ole sitä ostaa majoituskäyttöä varten, vaan se on järkevämpi vuokrata. No siinä. Just näin ja mennään vielä tähän seuraavaan pointtiin, mutta sanon nyt vielä, kun tässä tuli tämä, että just heitit, että pienkin asunto tällaisesta kaupungista niin maksaa paljon. Sitten voi katsoa, että tyyppi milloin 10 sellaista kämppää, mitkä voit sanoa, että maksaa ainakin 200 tonnia ja ikä on reilusti alle 40 tai 30, niin siinä voi miettiä, että hetkinen. On syntynyt kultalusikka perseen. Niin, se on sitten, että se on se kultakauha sitten nimittäin aika syvällä siellä kakkosessa tai sit siinä on joku muu omistustapa niille asunnoille. Mutta mennään siitä aasisiltana meidän tämän päivän tämänkertaiseen myyttiin. Haluatko lukea kyseisen? Majoittamista voi tehdä vain omistuksessa olevalla asunnolla. Tämä on varmaan ensimmäinen myytti, mikä me murrettiin jo ennen kuin me asetettiin se. No en tiedä. No niin, kukkahattutärit täältä tullaan. Nyt vetääkään syvemmälle sitä hattua. Mitä luulet, jos otettaisiin nyt kaikki kämpät, jos mennään vaikka Airbnbihin, mistä näkyy kaikki aina sen kyseisen markkinan asunnot, mitä on vaikka Airbnbihin listattu. Ottaa karttakuvaa vaikka Helsingistä tai Turusta tai vaikka ihan mistä tahansa kaupungista, vaikka varmaan maailmassa. Ja poistettaisiin kaikki kämpät siltä kartalta, mitkä on jälleen vuokrattuja, eli missä omistaja ei itse ole mukana siinä majoittamisessa, niin kuinka paljon kohteita häviäisi? Puolet. Varmasti, me vaikka varmaan ylikin.
Ei tarvitse mennä kuin Helsingin alueelle. Varmaan riippuu vähän just siitä alueesta. Niin. No Helsingin alue voi niinku miettiä hyvin, että siis niin kuin jokainen tietää, niin siellä on äärimmäisen kalliita ne asunnot. Ja kyllä se niin kuin on aika selvää, tai väittäisin, että jos tehtäisiin tällainen tutkimus, varmaan tällaisenkin voisi jostain kaivaa, että niistä Helsingin alueen, ketkä omistaa ne asunnot, me väitän, että se keski-ikä on aika korkea. Sitten se ajatus siitä, että kuinka moni sellainen vaikka 80-vuotias, kuinka monella 80-vuotiaalla on Airbnb-profiili, tai sellainen, että varsinkaan kuinka moni 80-vuotias toimii majoittajana, niin nyt varmaan aika vähän. Muutama törmännyt. Niin. Ollut vieraanakin semmoisen vanhuksen luona. Aina jossain majoituskohteessa. Niin. ei muuten vaan sunnuntai kahvilla käynyt siellä kaatamassa kahvia lautaselle ja ottanut vähän nisupullaa siihen kylkeen. Yksi oli sellainen, että se oli semmoinen jaettu, se vuokrassa vaan sitä tällaista huonetta, että se itse asuu siinä. Sitten mä olin siellä niinku yhdessä huoneessa. Mutta sellaisia, niinku, jos näet niinku vanhempia, niin sitten ne on yleensä tätä, että ne niinku asuu itse ja sitten on sillä sektorilla, että ne vaan vuokraa osaa siitä. Oliko hotellitekstiilit? Ei ollut. Oli itse pesty. Siellä varmaan kyllä oli mankelisia. Mutta joo, näitä sitten on. Joo. On oma lukuunsa sinänsä. Ne ei ehkä kuulu tähän meidän niinku aihealueeseen. Mutta sellainen, että jotkut vanhemmat tekisivät tällaista niinku sijoitusbisnesmielessä, ihan ansaintamielessä siis silleen, että niin. Mutta joo, kyllä jossain Helsingissä se omistajakunta on varmaan jotain aika vanhaa peritty ja kaikki vanhoja arvotaloja siellä ja niin edelleen. Kyllä. Niin ei siellä monikaan itse niinku. Ja on ihan samassa ilmiössä ollut tää tossa, että joku vanhempi majoittaja, niin yleensä se on just sitä, että itse asuu siinä samassa ja siellä on niinku, ei ole hotellitekstiilejä, vaan ne on just kun meet, niin näet kun rouva ottaa narulta kuivumasta ne. Sanot, mie tuun petaamaan sinulle tän sängyn. Tuollaisella kivalla karjalaisella korostuksella, mutta joo, se on ehkä moni majoittaja on just sit sellainen. Että mikä takia sitten, tai niinku just, no ehkä mä tämäkin vähän puhuttiin, että ne jälleen vuokratut asunnot, niitä on paljon. Miksi ne niinku omistajat ei sit majoita siellä, niin onko muuko toi ikärakenne? Voisiko siinä olla joku muu, että eikö te vaan vielä ole löytänyt tätä, eikö se kiinnosta se majoittaminen? Miksi ne niinku pitää ne jälleen vuokrata? Ja olisin kuitenkin mietit sitä, että se jälleen vuokraat, se maksat sen vuokran, sit sinun pitää tehdä siihen päälle se tuotto. Eikö se olisi tavallaan paljon parempi, että sinulla olisi todennäköisesti, siis riippuen velkamäärästä ja korkotasosta, eikö se olisi parempi, että sinä niinku omistasit sen ja sinne tulisi vielä se lyhennyskin päälle. Ja parhaillaan se voisi vastikkeittaa ja kaikkien jälkeen niinku jäädä vielä silti matalammas kuin se vuokra. Kyllä, varmasti monestikin näin on, mutta ei välttämättä, ei saa lainaa. Niin. Ei saa rahoitusta siihen, että pystyisi ostamaan. Niin. Sen jälkeen pitää ruveta tekemään luovempia ratkaisuja ja niin kun vuokrata se ja ruveta tekemään vähän niin kuin sellainen enemmän, ei ehkä olla niin sellaisesti niin kuin perinteisesti asuntosijoittamiskulmassa, vaan olla ehkä enemmän tällaisesta tietyllä tavalla niin kuin ajateltuna liiketoimintaa tehdään sitten sen jälkeen. Toki sitäkin voi niin kuin automatisoida, niin kuin ollaan näissä aikaisemmin puhuttu ja tehdä sitä passiivisesti, mutta yksi iso syy on se, että ei vaan niin kuin sitä Helsingistä, niin ei saa rahaa siihen asunnon ostoon. Miten sä niin näet, nyt kun puhutaan tällaisesta arbitraasitermistä, eli otat jonkun toisen, vuokraat toisen omistaman asian ja sitten jälleen vuokraat sen eteenpäin tai teet sillä niinku rahaa, niinku tällainen liiketoiminta, että hyödynnetään jotain niinku hyödykettä. Niin miten sä näet, että onko se sitten niinku mahdollista täysin passiivisesti ulkoistaa ja jääkö siitä sitten niinku rahaa sellainen, jos miettii, että siinä on kuitenkin aika iso se ketju, että siellä on se omistaja, sitten sä oot niinku siinä hänen tavallaan alapuolella, jos mietitään ylhäältä alaspäin, sä oot niinku se jälleen vuokraaja, sitten sen jälkeen vielä työllistät ihmisiä mahdollisesti siivoamisessa, kaikessa tällaisessa, niin onko siinä niinku kantokykyä siinä tuottorakenteessa? On ja ei, ja se riippuu jälleen kerran siitä niin monista muuttujista, ettei siinä oikein tyhjentävä vastaus ole. Tietyissä kohteissa se ei toimi ja tietyissä kohteissa toimii. On siellä sit monta välistä ottajaa, että siellä on se omistaja ja sitten se jälleen vuokraa sit joku siivooja ja sitten tulee se vieras. Et kaikille pitäisi vähän niinku riittää siitä välistä, mutta se riippuu ihan. Ehkä oma ajatus tosta, että semmoinen 100% ulkoistaminen niin voi olla välttämättä tai voi olla aika vaikeeta. Niin tämmöinen hosting. Niin ihan semmoinen puhas hostingin ottaminen tollaseen. Niin
kyllä sanotaan, että jos sen saa toimimaan, oot niinku jälleen vuokrannut se kämpä ja sitten vielä 100% otat siihen niinku jonkun hostin, kyllä sit pitää olla niinku kaikki pelinappulat olla kohdallaan. Et sulla pitää olla tosi hyvä se vuokra siinä, mitä maksat. Se kämpän pitää olla tosi hyvä, se pitää myydä hyvin siellä alustoilla tai mahdollisesti sitten suoraan jostain alustojen ohi ilman komissioita ja tällaisia. Et siinä jos niinku onnistuu, niin kyllä sitten niinku onnistuu hyvin, että se on niinku niin iso jo se ketju siinä. Mutta todennäköisesti jos jättäisi sit jonkun homman sieltä itselleen, että ottaisi vaikka sit pelkästään sen siivouksen tai ehkä jotkut petivaatteet, niin se voisi parantaa sitä, että tavallaan itselleen jäisi joku pieni työosio sinne. Se voisi toimia hyvin. No miten sitten hyvät ja huonot puolet niin kuin jälleen vuokraamisesta ja omistuksesta? Jos nyt käydään ensin vaikka toi omistaminen läpi, mitkä voisi niin kuin omistamisessa olla hyviä puolia? Kyllähän nyt jos vähänkin on käyttänyt järkeä siinä niin kuin ostohetkellä, niin kyllä siitä pystyy paremman niin kuin tuoton pitkässä juoksussa repimään. Onhan se nyt siis silleen, mutta siinä tosiaan, että se pitää sitten pystyä ostamaan se asunto suhteessa, tai niin kuin halvalla hinnalla suhteessa siihen majoitustuottoihin. Et siitä sitten on kaiken loppukädessä niin kuin kyse. Kyllä se parempien tuottojen valossa niin on se varmaan se, no mun mielestä ainut syy. niin kuin niin. Eikä niin kuin mikä omistaminen tai asunnon omistaminen on mitenkään muuten niin kuin sijoitusasunnon omistaminen perusteltuu, kun sit haluttaisiin niin saada rahallista hyötyä. Kova tuotto tavallaan, tai itse näkisin myös just se, että se tulee sitä kassavirtaa ja sit saat sen lyhennysosan vielä sinne päälle. Se on vähän niin kuin tällainen, mitä nyt sanottaisiin, niin säästö siihen päälle, että jos nyt sanotaan, että saat vaikka 100 euroa kuukaudessa kassaa sit toiminnasta tai 200 euroa tai jotain, ja sit sulla on kuitenkin vielä se, että se lyhenee se laina siellä niinku sisällä vaikka 300-400 euroa. Kyllä. Se voi apua jopa jostain niinku 600 euroa tällaisesta vähän niinku sijoituksesta tulee se hyöty ja sellainen lumipalloefekti voisi niinku saada toimia vielä hyvin, että aina puhutaan tästä asuntosijoittamisen lumipalloefektistä, että saat niinku sitä hyvää tuottoa, sitä lyhennystä, parhaalla vapautat sitä vakuutta sieltä, paranee koko ajan tilanne ja etenkin jos sen lyhennyksen vielä, tai siis ton sen kassavirran sijoitat uudestaan, ohjaat se sinne lyhennyksiin, niin siellä pääset niinku tosi semmoiseen tehokkaaseen malliin, että sitä jos harrastaisi vaikka 5 vuotta, niin voi olla, että tapahtuu hienoja asioita. No itse näkisin tuosta omistamisesta vielä senkin, että kun on taloyhtiön hallituksessa mukana itse asiassa muutamassakin, niin pääset mukaan siihen taloyhtiöön päättämään, niin sulla on, ja muutenkin se omistusasunto, niin sulla on tavallaan paremmat mahdollisuudet vaikuttaa taloyhtiön sekä siihen asuntoon. Eli kun sä omistat se kämppä, jos sillä pitää tehdä jotain muutoksia, maalata seinää, rempata sitä kämppää, niin sä pystyt tekemään sen. Ja sit jos sä oot mukana vielä siinä taloyhtiön hallituksessa, alkaa ne sodat sitten näistä majoittamisen niinku ongelmista, mitä mukamassa jotkut väittää olevan, niin sulla on niinku mahdollisuus sit antaa siihen tavallaan joku sellainen sana, että mitä tää homma nyt oikeesti on. Ja aina se, että jos se niinku ei majoituksessa sitten mee tai ei toimi, niin aina se voit sitten sen pitkäaikaisvuokrata. Verrattuna jälleen vuokrauskohteeseen, että jos se sitten ei toimi, niin sit jos sitä niinku jälleen vuokraat niinku pitkäaikaisesti, niin sitten on hankala enää sit saa mitään välistä. Niin, no se on vaan niinku turhaa. Sitten voi sanoa, että sinulle ei tee siinä lenkissä enää yhtään mitään. Siinä mielessä tuossa omistuksessa on niinku se käyttötarkoituksen muuttaminen tietenkin. Et sit ei se niinku koskaan välttämättä ihan huono malli on myös sit etsiä pitkäaikaista vuokralaista. Ei. Tietenkin niinku ajatuksena, että se on aika paljon pienempi tuotto, mutta se on niinku se plan B mahdollisesti. Niin just se mitä sanoin, että vaikka 5 vuotta jos myllyttäisit sitä lyhennystä, niin kuin maksimit, että on lyhennys ja sitten tekisit vielä ylimääräistä lyhennystä sillä kassalla, niin todennäköisesti mitä pidemmälle sä oot päässyt ja vaikka tapahtuisikin joku, että se taloyhtiö sanoo, että no niin täällä, että mä jotain enää ketään ja käännät sen pitkäaikaisvuokraamin, niin otat se kerran niin lyhentää sitä lainaa jo pois ja sitten todennäköisesti jotkut korotkaan ei enää niinku pure niin paljon siihen ja sitä kautta niinku se pitkäaikaisvuokraaminenkin muuttuu koko ajan niinku tavallaan paremmaksi, kun sun lainamäärä niinku pienenee. Niin on siinä just toi, että se käyttötarkoituksen muutoskin sitten niinku tulee jo kannattavaksi. No mitä sitten niinku huonoja puolia omistamisessa? Pitää sitoa pääomaa, siitä tulee kuluja, rahoituskuluja, korkoa. Se voi olla hankalaa. Pitää löytää jotkut vakuudet, pitää runnata joltain ja annas vähän vakuuksia tai takauksia, että pystyy ottaa lainaa ja niin edelleen. Sano, äiti, iskä, me tarvitsin vähän rahaa. Niin. Tai paljon laitetaan. Tai ei rahaa tai sitten jotain muita
kiinnityksiä. Mutta tosta vielä mut piti sanoa, että tiedätkö mikä on semmonen 110 nolla sääntö? 110 nolla. Just keksin. 100 tonnin kämppä, 10 vuoden laina-aika, 0 kassavirta, velaton sen jälkeen. No, ei mitään, kätellä. Sanoinko me, että 100% velkavipu? Niin, no, et vissiin sano sitä. Tätä pitää muuttaa tätä sääntöä. Siis 100, otas. Otetaan tauko. 100, 10, 0, 0. Noniin. Nyt meni liian vaikeaksi, mutta siis 100 tonnin kämppä, 10 vuoden laina-aika, 100% velkavipu, kassavirta, pyöreä nolla ja sen 10 vuoden jälkeen se on velaton. Tiedätkö mitä teidän äiti sanoo? Toi ei ole mahdollista. Mutta äitille tuollaista ääntä, mutta se ruinaa siltä rahaa, niin sitten se sanoo, että ei toi toimi. Se kuulostaa liian hyvältä ollaksi, tai se kuulostaa mahdottomalta. Niin, niinhän ne väittää. Tulee Henkka Hyppönen ja sanoo, että se on mahdoton tehtävä, eikö se ollut jos joku asuntosijoittaja sanoo, että tuo on mukaan mahdotonta, niin voi tulla juttelemaan milloin vaan. Konsultaatiopuhelin on koko ajan tuossa pöydällä auki, saa soittaa. Sitten ei osaa asuntosijoittaa kyllä, niin. Jos pitää mahdottomana. Kyllä. Itse nostasin tuosta niinku omistusnegatiivisen tai negatiivisen puolen, niin tällainen suurempi stressi tai oikeastaan sitä kautta ehkä niinku, kun puhuttiin tästä, että suomalaiset on niinku omistuskansaa, niin se ehkä näkyy siinä myös tavallaan, että kun sä omistat jonkun kämpän, niin sulle syntyy siellä joku tunneside tai sellainen, niinku, kun se on niin hirveän kallis se asunto, niin sit sä oot tosi sellainen niinku tarkka siitä, että sulla tulee paljon suurempi tunnefiilis siihen, kun siihen jälleen vuokrattuu kämppää, minkä sä oot niinku ottanut sille idealla, että me otan kämpä, siitä tulee minulle niinku tällainen rahatekokone ihan oikeasti, koska sä et edes omista sitä, mutta sitten kun sulla on se omistusjuttu siinä, jotenkin se muuttuu aina vähän sellaiseksi, että tässä on joku tunneside tähän kämppään, tai tiedätkö sellainen, että minulla on niin paljon rahaa tässä kiinni ja niin paljon riskiä, niin sit siellä on vähän joku peippailee. Niin, pitäisi ottaa riveleistä kiinni ja ravistella kunnolla. Niin, oot sä nyt sijoittaja vai niinku mitä helvettiä? Vai mikkihiiri. Niin, että niinku lopettakaa se tunteilu ihan oikeesti. Kuuluu treffeille. Ei, mutta joo, kyllä siinä varmaan niinku just tuo omistuksen pähkinäkuori, niin parhaillaan se tuotto sen kassa- ja lyhennyksen kanssa ja ehkä ne vaikutusmahdollisuudet, mutta sitten se negatiivinen puoli on just, että veijätpäs tosta hanurialta vähintään se 100 tonnia rahaa tai jotain muuta, että jos joku osalla, että se on easy biisi, niin sit voi sanoa, että sulla on vakuudet kunnossa. Niin, vakuudet kunnossa. Siitä se on kiinni. Ei siis, niinku, se on vaan vakuuksista kiinni. Kyllä pankki myöntää aina kelle vaan niinku, mille tahansa ojakaivajalle lainaa, kunhan on vakuudet. Ihan siis, kyllä. Siitä se on kiinni vaan. Niin joo, ja nimenomaan jollekin ojakaivajalle vielä kaikista parhaiten, koska se ojakaivaminen on niinku, se on niinku tasasta duunia, niin silloin se on helppo lähteä hakemaan. Lähdepä tällaisena retkuna sinne pankkiin, niin ne näyttää vaan ovea siinä kohtaa, että älä tuu tänne. Niin on. No miten sitten jälleen vuokrattu? Vähän nyt tietysti kun käytiin noita nekapuolia tosta omistamisesta ja posipuolia, niin varmaan tässä nyt vähän voiko kääntää tän ympäri, että onhan se jälleen vuokraamisessa siihen, että tarvii sitä isoa pääomaa ja se aloittaminen on tavallaan helppoa, että sinun pitää vaan saada se kämppä. Niin, se oikeastaan melkein kääntää nuo kaikki omistuksesta pois. Niin. Ja sitten niinku just se, että siitä on helppo päästä irti tarvittaessa, että eikö nyt kuitenkin niinku vuokrasuhteessa, jos teet perinteisen sopimuksen, niin kuukauden irtisanomisaika. Eli jos se homma ei niinku toimi, vörki, tapahtuu jotain, niin itse sanot sen irti, niin se on kuukauden homma, ja sit jos vuokraantaja sanoo irti, niin onko se 4 kuukautta? No näistä tietysti pitää olla tarkkana näissä sopimusten kanssa, kun nythän kyseessä nyt ei ole tämmöiseen pitkäaikaiseen asumiseen tarkoitettu niinku huoneisto, niinku yleensäkin kun asut jossain vuokralla. Niin näiden sopimusten kanssa kannattaa miettiä, että millaisia sopimuksia tekee ja millaisia ehtoja niissä soveltaa. Monesti niinku on tällainen onko se laki jonkun asunhuoneiston vuokraamisesta tai joku, mikä sit määrittelee aika pitkälti näitä ehtoja, just että jos vuokraantaja irtisanoo sen sopimuksen, niin kuin pitkä aika siinä on, että voi kerätä kamansa ja häipyä ja niin edelleen, mutta että sitten kun se jälleen tai vuokraa sitten pistää sen majoituskäyttöön, niin sovelletaanko siihen enää näitä samoja lakeja, että ne on sitten semmoisia asioita mitä kannattaa selvittää. Helpompi tietenkin firman kanssa, jos firman kautta olisi vuokraa, ja varsinkin jos firma vuokraa joltain firmalta, niin sittenhän niitä voi niitä sopimukseen vähän niin kuin puljeta aika vapaammin. Mutta nämä on sellaisia aika huomioitettavia asioita kuitenkin tässä.
No mä en ole hirveästi noihin lakeihin jaksanut silleen perehtyä, kun mulla on tossa tuo Rita Hayward juliste suoristumassa tuolla matoalla, niin mä ajattelin, että me lähdin sinne vankilaan perustamaan sitä salakapakkaa, eikö mitä se oli. Mut siinä leffassa se nimenomaan oli eikö se ollut aika hyvä näette laki- ja pankkiasioiden niin. kanssa, kun sit sä teki kirjanpitoa ja niitä verojuttuja niille. Mut sit taas toisaalta... Enemmän spoilaamatta sitä elokuvaa nyt. niin. Mut sit taas toisaalta sillä meni joku 20 vuotta, että se onnistui pakeneen sieltä vankilasta. Ehkä se oli vähän liian tällainen pedantti kaveri kuitenkin. Mut se onnistui kyllä siinä. Miksi se leffan nimi on Rita Hayward? Avainpakko. Mikä se on? Shawshanks Redemption. Niin. No taas kääntäjällä on ollut pari pulloa pöydällä auki. Olikohan viimeinen työpäivä? Oli varmaan joo. Mut joo, siis eihän se tietysti se sopimus välttämättä ole täysin sama kuin sellaisessa ihan asuinhommassa, mutta toki niinku, mitä itse tiedän, niin noudattaa aika paljon tai monesti sellaisia samanlaisia, koska noita jälleen vuokrattuja asuntoja löytyy tosta selän takalta, niin siellä on aika paljon niitä samoja pykäliä sitten hyödynnetty sopimuksessa. Se mitä niinku negatiivista tosta lähtisin nostaa, niin on just se, että sijoittaa aika paljon sen sun vuokraantaja armoilla sitten, mitkä ne hänen mielenliikkeet ja meiningit siinä on ja saatikka sitten se taloyhtiö, että jos tulee joku ongelma, vaikka nyt on ihan joku perinteinen, että joku sun vieras töhöilee jonkun avaimen kanssa ja viskaa se johonkin katuojaan ja sitä ei enää löydetä, niin se on tavallaan hankalaa sit niissä tilanteissa, että sun pitää aina mennä ensin, tai sun pitää sen vuokranantajan lupaa, että no niin nyt laitetaan se avain, tai se on nyt jos se on uuden aikainen avain, niin suljetaan se, että sille ei pääse enää mistään ja kaikki menee sen vuokranantajan kautta sit sinne isännöitsijälle, niin siinä kestää sitten taas vähän enemmän, että siinä on yksi semmoinen koukku, että kun sä itse se omistaja, niin se on tosi paljon helpompi niihin asioihin lähteä reagoimaan ja ei tarvitse sit silleen vääntää, että no isännöitsijät saattaa välillä olla vähän sit hankalampia näissä keisseissä, myös kun on jälleen vuokrattua sit se omaisuus, että oot vähän sit niitten kanssa ja sitten tietenkin se yksi asia, kun oltiin tästä kassa plus lyhennysasiasta tuossa omistamisessa, niin just tässä jälleen vuokraamisessa, niin se on pakko tehdä sitä kassavirtaa. Et se ei missään tapauksessa, jos se on, tulos on 0 tai negatiivinen, niin voi sanoa, että tämä ei ole hyvä diili. Et vois mennä sen taakse, että lainat lyhenee. Niin kyllä, se on ihan totta. No käyttäytyy vähän eri tavalla, että jälleen vuokratussa, niin siellä yleensä on se kassavirta, onkin isompi. Kyllä. Tietenkin kun puuttuu se lyhennysosa, mutta ja korot mahdollisesti. Niin. Ja vastikkeet. Niin, nimenomaan. Et kyllä sen, siis monessa tapauksessa pystyt jälleen vuokraamalla tekemään oikeasti paremman diilin, siis kun ostaisit. Joo, ja se on nyt jos tän paketoi jotenkin, niin just tavallaan se, että se on niin helppo sit perääntyä siitä. Et sit kun sä oot mennyt ostaa se kämpä 200 000, niin sit toteatkin, että ei vitsi, eipäs toiminutkaan. Ja sit rupeatkin laskemaan, no ei pitkäaikaisvuokraa, niin menee tääkin vähän kassavirta negatiiviseksi, niin sit se muuttuu arvosijoittamiseksi, mikä on sit taas arvosijoittamista voi olla monta mieltä, mutta minun mielestä sit voi pelata lottoa vähän samalla idealla. Et ajattelet, että 20 vuoden päästä kämppää paljon arvokkaampi kuin nyt, niin joo. No toimii joissain tapauksissa. Mutta Itekin on kyllä samoin linjoilla, että mitä vaan teet, niin tee aina kassavirtaa. Se on aika hyvä nyt. Se on raha, siis sehän on rahaa kiertokin, että se raha pitää saada kouraa, että se on spekulatiivista muuten. Sellainen, hei 20 vuoden päästä me ollaan kaikki miljonäärejä. Ehkä saa myytyä. Ehkä ollaan. Sitten sellainen, onko sun kristallipallo? Ei, mutta se, että jos sä saat nyt tänään se 100 ja huomenna se 100, niin se on kuitenkin aina se rahakäsissä. Katsotaan vähän nopeasti kannattavuuksia. Meillä on tässä 4 kämppää, kaikki samasta kaupungista. Täällä on tehty esimerkiksi yksi tommonen ydinkeskusta 2, ollaan tässä Turussa, niin siellä on tehty tollanen 17 600 euroa myyntiä. Siinä on siis Airbnb tai kaikki tällaiset alustat, missä sitä on myyty sitä kämppää. Sieltä on vähennetty komissiot ja siivouskulut, petivaatekkulut. Siellä on tehty 17 600 euroa rahaa. Se kun jaetaan 12 kuukauteen, niin siitä tulee, mitäs sit tulee? Hyvät laskelmat, kun ei ollut täällä. Tuoko jaetaan 12, niin eikö vuodessa ole 12 kuukautta? 1466 euroa. Markkinavuokraus on 900 euroa. Ei, siis tää ei ole jos, vaan tää on, kun minä katoin. Eli tää on jälleen vuokrattu 900. Joo. Jälleen vuokrattu. Tai siis vuokrattu ja jälleen vuokrattu. Kyllä. Markkinavuokra on sillä 900 euroa. Eli vuokrattu kämppä 900 eurolla. Teet keskiarvollisen kuukaudessa
1466 €. Okei, tosta pitää vähentää vielä pieniä kiinteitä kuluja, niin kuin esimerkiksi just jos sulla on kuitenkin joku sähkösopimus ja joku netti sinne ja tälleen, että ei tuo ihan ole vielä se. Mutta tuo tuolle 566 € kuukaudesta. Tosta nyt otetaan ne netit ja tällaiset pois, että voidaan puhua ainakin 300, 400, 450. Eli ymmärsinkö oikein nyt tämän? On vuokrattu joltain asunto ja siitä on otettu kaikki kulut, vuokra, siivoukset, tekstiilit, se on passiivista ja kassavirta 566 € kuukaudessa. Kyllä. Noniin. Nyt sä voit mennä Googleen ja aina kun sä löyt jonkun uuden firman, vaikka niinku joku asia, mikä sulla tulee jossain vastaan, kirjoitat Googleen se firman nimen, niin aina ensimmäinen on se firma X kusetus. Niin. Nyt sä voit kirjoittaa siihen Jukka Pesun puheet tai majoittamisen myytinmurtajat kusetus. Ja okei, kalusteet, paljon maksaa? No tommosen asunnon kalustaminen kaksio 2000-2500 €, ihan maks katto varmaan 3000 €. Oliko takuvuokra? Tossa on takuvuokra kyllä. Eli se on 2 kuukauden vuokra? Vai kuukauden. Eli 5 000 investoinnilla rupeat tekemään heti tollaista. Tai no tietenkin toi koko vuoden, mutta tavallaan niinku... No tavallaan karkeasti niin. 5 000 investointi, jos nyt sattuisit tekemään sen, sovitaan vaikka 400 € niinku ensimmäisen kuukautena, että se olisi hyvä kuukausi. Totta kai tuo vaihtelee vuodessa, eihän kuukaudet ole tasaisia tässä majoittamisessa, etenkään Turussa. Niin siitä voi heti lähteä miettimään, että no mitä se nyt sitten tarkoittaisi, että jos sulla olisi 400 € se ensimmäinen kuukausi, sulla olisi siihen 5 000 € investointi, niin se olisi 8% heti se eka kuukausi. Niin ja toi vielä se, että tuo takuvuokrahan on vähän niin kuin, että sen saa takaisin. Sen saa takaisin, eikä sitä, ja se kannattaa yrittää neuvotella ilman takuvuokraa, koska kyllä sellaisiakin sopimuksia pystyy tekemään. Pystyy. Just nimenomaan tässä toiminnassa. Että se takuvuokrahan on vaan sitä varten, että kun jos on vähän semmoinen joku laitapuolen kulkija tai jättää vuokrat maksamatta tai näin, niin, mutta jos tämän pystyy perustelemaan ja kokemusta on jo ennestään muistakin et pystyy jälleen vuokratuista kohteista, niin kyllä. No tossa toinen kaksio, vähän samanlainen luku, pamahtaa tonne noin 500 €, markkinavuokra 850. Ja no nostasin ton yksiön tuolta kaupungin laidalla. Markkinavuokra yksiölle 650 ja silloin on tehty niinku 950 eli 300 € vielä siihen päälle. 300 € kuukaudessa passiivista kassavirtaa. Kyllä, ja se on vielä uudiskohde. Tai no pari vuotta vanha, mutta niinku uusi kämppä. Et siinä jos lähdet miettimään, eikö toikin ton asunnon myyntihinta jossain vaiheessa hirveästi noit myytiin, se oli joku vissi 190 000. Niin vai 80 000. Miettii, että lähdet ostaa sen, niin aika pitkä tie, tai se on aika iso raha. Toki siinäkin sit se, että mikä se sun niinku velkavipu siihen on ja näin, että totta kai se on vähän sitä taskurahaa kertynyt, on siellä pakastimen ylähyllyllä rullalla niitä seteleitä, niin aina parempi, mutta se, että niinku ihan tuo jälleenvuokrakuviokin, että jos ei sillä pystyt se 300 € keskiarvollisesta kuukaudesta tekemään, niin niinku vuoden aikana kun lasketaan, niin minusta se on aika hyvä diili. Että kyllä totta kannattaa lähteä. Eikä se yksiön niinku sisustaminen ja ne kaikki, niin se on vielä aika paljon halvempaa. Siinä on niin paljon vähemmän neliöitä. Toskin puhutaan alle 30-neliöisestä kämpästä. Niin, ja tommosen kalustamiseen mene kuin 1,5 tonnia. No se on jotain sellaista joo. Et pikkasen kun ei tarvii välttämättä telkkariksi ostaa sitä gigaledi taivasta sinne. Et joku vähän maltillisemmatkin kamat riittää. Mikäs toi musta lammas sit tuolla? Musta lammas. Niin. Joo. Hyvä aikaa miettiä. Joo, siis on täällä epäonnistuneitakin keissejä. Totta kai. Itse asiassa hyvä kun sanoit. Kolmio myöskin. Toi pari kilsaa keskustasta. Toki siinä on niinku se, että sitä aluetta vielä rakennetaan varmaan seuraavat 1,5 vuotta. Ehkä enemmänkin. Ja toi on mielenkiintoinen, koska toi on niin pien tuo kolmio, se on alle 54. 46-neliöinen kolmio. No. Naurat siellä tälle minun kämpälle. No ei, mutta siis niinku, niin. Siinä on ollut taas joku arkkitehti, suunnittelija. Niin, no. Pikkunen kolmio, tosta puuttuu siis olohuone. Kämppä, missä on olohuone. Kämppä, missä on olohuone. No, niin. 2 makkaria ja keittiöä, ja sit siinä on niinku miettii, mistä se olohuone. No, se on semmonen opiskelijasolu. No, mutta se on ihan ylihintainen toi markkinavuokra, että siinä on tuotto ollut alle 30 € kuukaudessa vuositasolla, niin
se pitää hävittää. Niin. Ja totta kai yhteyksiä. Täällä on hyvä diili tarjolla. Virheiden kautta voittaa. Pitää aina olla toi. Mutta kassavirta on silti. Niin, mutta noin kun katsot kaikki yhteen, niin aika hyvä kassavirta. Et se kompensoi ton yhden tuolta kyllä, että 4 kämpällä tosta, niin ei haittaa, vaikka yksi on niinku tappiollisempi tai tolla. No ei sekään tappiolla oo, mutta anyways. No toi kaava nyt, laskentakaava on sellainen, että se on aika tasapäistetty. Et ehkä noi suhteet ei hape paikkansa. Tuo on saattanut olla pikkasen tuottavampikin tuo kolmio, kun se on laskettu, että niissä kaikissa on ollut sama vierasmäärä. Suuntaan antavasti. Suuntaan antavasti, mutta nämä on ihan, mitä ollaan katsottu, niin että kyllä se on ihan sellainen hyvä tulos, että jos se jälleen vuokratulla kohteelle pääset sinne 200 € kuukaudessa, niin kuin vuositasolla, niin se on aika jees. Ja huomioitun sitten vielä, että tässä ei tarvitse mitään töitä tehdä vieraiden välissä. Niin, kyllä. Että on ihan justiinsa ostettu näin. kaikki näin. Markkinahinnalla. Se on ihan mahdollista. No sitten avataan vähän sitä salaisuuden verhoa, mitä tuossa tietysti avattiinkin jo aikaisemmin, että jos sen katot, että siellä on niitä 20-vuotiaita kavereita, milloin listattu 10 asuntoa, niin kyllä se aika kovat yhtenäisyysmerkit voit vetää sille välille, että ne ei omista niitä kaikkia asuntoja, vaan siellä on jälleen vuokrattua. Ja etenkin jos mennään tonne PK-seudulle, niin kyllä siinä saa jo aika hyväosaisesta perheestä olla, että 20 kaveri vetää 10 omistuskohteella siellä. Eli onko siis joku luullut tähän asti, että ne niinku ihan oikeasti on luullut, että joku jos on 20 on 20 majoituskohdetta, että se omistaa ne kaikki? No ei nyt varsinaisesti voi sanoa, että kuka olisi tullut ravistelemaan hihasta ja sanomaan näin, mutta varmaan voi niinku suomalaiset ihmiset tuntien, niin voi ehkä olla vähän sellaista ajatusta, että ne on vain omistusasuntoja ja sitten ehkä vähän ihmetellään, miten voi 20-vuotiaalla kaverilla olla 10 kohdetta. Niin onko tämä sellainen niinku kulttuuri vieläkin, että jos sanoo, että asut vuokralla, niin sitten se mielikuva on että se kämppä on semmoinen tupakasavusti ihan keltainen, ne tapetit, että sitten siellä juodaan viinaa yksin ja siditellään kissaa, mikä on... Et se siis tee sellainen. Minä ainakin asun sellainen. Onko se niinku vieläkin semmoinen niinku, tommoinen mielikuva joillain? Voi se olla, varmaan, en tiedä. Niinku... Tai sen takia, onko se sitten niinku, että sen takia ollaan niin pyöristyneet tosta, että itse asiassa, jos niinku Maha pyöristyneet. Pöyristyneet. Joo. niin. Että ollaan niin ihmeessä, että jos vuokralainen, niin sit se mielikuva on sellainen, niin kuin veät sellaista. Kessuu siellä kämpässä niin paljon, että tapetit tuohon keltaisen ja hetkinen, mitä, että tää niinku tekee rahaa tällä. Että se meneekin pyöriikin toiseen suuntaan se oletus. No en tiedä, jos sä oot kattonut iltamediaa välillä ja sit siellä on niitä kauhuvuokralainen, niin kyllähän siitäkin tulee se mielikuva, että ne on just noita. Näkyy niitä kuvia, että siellä on graffitit seinät täynnä. Et varmaan siis niinku, ehkä jengi ajattelee, että se vuokralla asuminen on sit just sitä, että vähäosaisemmat viihtyvät tai jotain muuta. En mä tiedä. Vaikea sanoa. Yleensä näet kaivaa sit jostain tuolta, missä ihmiset avautuvat. Niin. Vauva.fi. No se on parhaimpia kanavia. Kaikki omi opinnäytetöihin ja kaikki koulutehtäviin, niin vauva.fi, siellä on niinku parhaat lähteet. Siellä on kansan syvät rivit puhuvat. Mutta miten niinku just tää majoittamisen aloittaminen, niin kyllähän se nyt vaan on, että käytiin läpi jälleen vuokraamiskeissiä, niin suositellaan, että aloita ja katso miten siinä käy. Niinku, tai nyt tietenkään herran haltuupia vetää, mutta sellainen ajatuksena, että kun ton jälleen vuokraamisen nyt ajattelee omia aivoissa, että heitä on mahdollisuus, niin se on myös silloin niinku nimenomaan isolla ämmällä mahdollisuus, että et miksei niinku kokeilisi. Mitä sä voit niinku hävitä? Jos sulla on takuvuokra siellä, jos et sä tuhoa sitä kämppää, niin sä oot todennäköisesti takuvuokra takaisin. Sulla ne kalusteet siellä, no nekin niinku sellainen, että jos sulla on vuoden se, vedät vuoden rotaation läpi, ei ne kalusteet miksikään todennäköisesti mene. Niin. Sit voit myydä ne. No niinku tappiot on äärimmäisen pienet, niinku, jos ollenkaan. On, ja tääkin on vähän kuin mikä tahansa tällainen liiketoiminta, että ei ole mitään pikavoittoja. Et ei se niinku ensi vuonna vielä niin sanotusti lähe. Vuodessa se kuoletetaan vasta se investointi. Ja sen jälkeen sitten kassavirrasta nautetaan. Että kuitenkin peräänkuuluttaisiin sellaista vähän niinku semi-pitkäjänteisyyttä. En tarkoita sitä tällaista, että ei nyt rahastosijoittajat, että on 20 vuoden horisontti. Et ei sitä, ei vedä ihan niin pitkälle. Mutta vuosi. No vuosi on se minimi, koska silloin vasta niinku ei kannata vaan lähteä, ei kannata tehdä tätä sen takia, että se ottaisi vuoden, koska siitä ei jäänyt kuin 0 käteen. Mutta kannattaa lähteä sellainen, että sulla on vaikka 5 vuoden tämmöinen aika. Et nyt sä aloitat tämän projektin ja se 5 vuodeksi vähän niinku
leikisti niinku sitoudut siihen hommaan, niin se on niinku järkevää. Joo, siis hyvä kun sanoit ton, koska nyt kun joku kuunteli just lukuja, että vaikka heitetään tällainen, että 500 € tuottoa kuukaudessa, niin jos ensimmäisen kuukauden ei tuu sitä 500 € tai se ensimmäinen vuosi ei mene niinku, tai menee nollalle tai tälleen näin, niin ei sit kannata silloin todeta, että ei tää kannata, me lopetetaan. Niinku. Mitä tarkoitin, niin se ensimmäinen vuosi on ihan se, että katot sen tuloksen sen ensimmäisen vuoden jälkeen. Niin. Ja todennäköisesti se vaan siitä niinku pitäisi parantua. Niin kyllä. Totta kai siinä on sit paljon muuttuja, niinku vaikka markkina ja sen kaupungin niinku tarjonta siellä majoittamisessa ja kaikki muu tällainen, että ne vähän elää. Mutta anyways, et ei sitä kannata lähteä muutamaksi kuukaudeksi kokeilemaan. Ja tässä on niinku just tavallaan mielestäni se take away, että jos olet semmoinen nuori nälkäinen ja mietit sitä, että miten me voisin niinku parantaa tätä omaa niinku kuukausikassavirtaa, tätä elämän niinku rahoittamista tehdä, niin mun mielestä tää on niinku äärimmäisen hyvä keino. Menee lottoamaan. No joo, siis sehän se on se. Eli arvosijoittamaan. Ostat kämpää ja viet 30 vuotta ja toteat, että kyllä silloin siitä saa enemmän rahaa. No ei, mutta just se, että niinku, et on vielä tavallaan ne rahat hankittavana, niin minun mielestä tässä on äärimmäisen hyvä, että ihan tommonen niinku, kuten laskettiin, että jos se aloitus nyt olisi vaikka se 5 000 €, niin johan se nyt saa melkein jollain visalla. Tai siis se on niin pieni rahaa se startata verrattuna siihen satoja tuhansia. Niin, aina kuulee näistä sijoitushommista sitä, että joo, sit sille vauvalle niin laitetaan se 5 tonnia ja sitten se seuraavat 10 vuotta sijoitetaan se 200 ja sitten kun se on 100-vuotias se vauva, 100-vuotias vauva, niin sitten se on miljonääri tavallaan. Niin tässäkin on vähän sama, että joo hei, nyt sä oot 20. Pääset ekaan kerran baariin. Niin. Se oli siinä. Niin. Enää tarvitse mennä uudestaan. niin ostat sen ne kalusteet, jälleen vuokraat sen kämpän. Joka vuosi otat 1, 10 vuoden päästä sulla niitä 10, ja niin kuin tuosta käytiin läpi, niin se on 500 € kuukaudessa kassavirtaa. Niin sit 10 vuotta, niin hei, se on 5 tonnia passiivista kassavirtaa. Mun mielestä toi on niinku hyvä diili. Ja aina se, että kun sä opit neuvottele se yhden kohteen itsellesi, sit jos tapahtuu jotain, että hei, tässä pitää lopettaa, no ei mitään, keräät syliin ne kalusteet siitä ja siirrät seuraavaan. Niin kun neuvottelet sitten, sulla on se, jos vuokranantaja irtisanoo, jos ajatellaan, että sulla on se 4 kuukautta aikaa. Etsii se seuraava kämppä, missä ne kalusteet ja niitä löytyy. Ja niitä löytyy. Kun pystyt tämän perustelemaan, niin ihan varmasti joku vuokra antaa sillä, että joo, kokeillaan. No mites myytti? Aika hyvin voitaisiin murtaa, että majoittamista voi tehdä vain omistuksessa olevalla asunnolla. Semmoinen välikysymys, että onko nämä myytit jotain niinku, oikeasti joku... Tekoäly tekee. Eikö sellainen, niin tekoäly tekee kaiken aina. Mutta onko nämä jotain niinku tulleita tai tällaisia, niinku, tarkoitan siis sitä, että ajatteleeko joku näin oikeasti? Minä? No ei, mutta siis en mä tiedä. Niinku, nämä on sellaisia, yritän nyt hakea sellaisella kulmalla ja kiertelen välillä tuolla foorumeilla suututtamassa itseäni. Niin, mutta onko siellä just tällaista niinku signaalia? No periaatteessa siis niinku, ei nyt välttämättä kukaan niinku sitä suoraan kirjoita tohon kysymyksen muotoon, mutta niinku lukee sitä ja lukee sitä rivien väliä sieltä periaatteessa, niin kyllä ne ajatukset välillä tuntuu, että niinku, eli olet tätä mieltä, että tavallaan vedään sen oman johtopäätöksen sinne. Ja sellainen, että en nyt sano, että joku on just tää on se väite, mutta se ulosanti on niinku se, että tää on se väite. No toi voi ihan kuvata toi myytti, että majoittamista voi tehdä myös vuokratulla asunnolla. Ja kannattaa tehdä. Jopa kannattaa tehdä. Se ainakin se alku niinku, ottaa löysät pois. Et silloin on helpompi aloittaa sillä jälleen vuokratulla. Jos ei nyt ole hallussa sellaista asuntoa, jos nyt satut asumaan siinä omistusasunnossa jossain kaupungin no ihan hyvälläkin alueella ja mietit sellainen, että okei, niin jätät siihen ne kilkkeet ja kalkkeet, mitä sinulla on ja muutat itse vuokralle hetkeksi ja listaat se kohta ja katsot mitä tapahtuu. Niin. Se on niinku toinen vaihtoehto, otat sen vaikka jonkun hyvän sesongin siihen alle tai jonkun oman loman, jonkun tällaisen, pistät sen kämpän ja testaat hetken aikaa, no miten tässä nyt käy. Niin se on myös hyvä keino silleen nähdä se ja sit miettiä sen jälkeen, että ja sellainen niin kuin monelle on käynyt ja tavallaan itselleenkin, että se omistusasunto sellainen, että no testataan miten käy ja paluuta ei niin ollut, että totesi, että no tässä kävi hyvin. Niin. Et tietenkään voi suositella. Taas tässä kävi näin. Niin, taas tässä kävi hyvin. Mutta ei tietenkään mitään vinkkejä ei nyt anneta, mutta näin niin kuin yleisenä, että miksi et kokeilisi. Ja tässä jälleenvuokrauskuviossa niin pitää pakko nostaa vielä se asia esille, että tämähän on myös sille nyt siellä Helsingissä siinä arvokiinteistö omistavalle
herrasmiehelle, kun kello ikä on 80 vuotta tai jotain, mikä niiden keski-ikä nyt olikaan, niin tää on niinku win-win molemmille. Se saa, niin, se saa hyvän vuokralaisen, se haluaa pitkäaikaisen vuokralaisen, se ei niinku innostu mistään musta, okei. Se saa sellaisen, erittäin hyvän sellaisen. Pitää paikat puhtaana ja näin, tiedätkö, että silloin niinku oma lehmä niin sanotusti ojassa siinä hommassa. Ei edes asu siinä, eli voidaan niinku sanoa aika logistisen päättelylle, että se pyrkii kaikin keinoin pitämään sen asunnon hyvässä kunnossa ja huolta siitä asunnosta, koska hänen ansainto on siinä kiinni. Kyllä. Niin silloin molemmat hyötyy. Ikään kuin tarvitaan tähän yhtälöä tällaisia niin sanottuja asuntosijoittajia, ketkä sitten syöttää niille näitä lapaavaa näitä kohteita ja sitten näitä vähän niin kuin sit siinä en sanoisi niin kuin alemmassa tasossa tai näin, mutta sitten näet, ketkä sitä majoitustoimintaa sitten tekee niissä. Niin se voi olla, että se kehä niinku tavallaan tarvii just sen ja ne ruokkii itseään. Symbioosi. Niin. Kyllä. Et mennään tohon vielä ihan lopuksi tuohon vinkkeihin, miten se jälleenvuokrauksessa voisi onnistua, eli tavallaan siinä neuvottelussa. Mutta nyt teillä se, että sanoin tuossa, että jos sillä omistusasunnolla lähtee kokeilemaan, niin kannattaa huomioida se, että se on se 2 vuotta se sääntö siihen verotukseen, että sulla tulee muuten tää, mikä tää nyt on, tää vero? Luovutusvoittovero, niin, että katsotaan, että sulla muuttuu omistusasunto sijoitusasunnoksi, niin siis se on se 2 vuotta, mitä sitä pitää. Eli pitää asua 2 vuotta. Niin. Tarviiko se olla yhtä kyytiä vai? En muista, miten se menee. Minun mielestä se on yhtä kyytiä. Taitaa olla ehkä joo. En lähde. Älkää katkaisko sitä. Niin. Kyllä. Mut joo, vinkit siihen, miten niitä jälleen vuokrattuja kohteet voisi saada. Tuo oli hyvä, minkä nostit ja liittyy itse asiassa aika paljon. Ootapas, mitäs mulla oli tuolla? No joo, just tää, että kerro vuokraantajalle, että tarjolla on pitkä sopimus, sillä investoit toimintaan. Ja on se niinku moni vuokranantaja haluaa näissä isommissa kaupungeissa etenkin, että se ensimmäinen vuokrasopimus on määräaikainen 12 kuukautta. Niin mietipä sitä niinku vuokraantajan näkövinkkelistä, että jos tekisitkin sellaisen, että tarjoisit vaikka, että hei, tehdään määräaikainen 1,5 vuotta, 2 vuotta, ottaisit sellaisen riskin siihen, että me rupeaa tekemään siinä jälleen vuokraustoimintaa, mutta tehdään määräaikainen soppari pariksi vuodeksi. Ainahan sulla on mahdollisuus, että jos se toteat vuoden jälkeen tai jonkun X jälkeen, no ei tää toiminut, niin muutat sit itse sinne kämppään ja oot sit sen määräajan loppuun. Tai joku tällainen niinku keissi. Tai sitten vaan maksaa sen sakon, niin, mikä on yleensä joku 1 kuukauden vuokra. Niin, tai joku. Näin. Niin. Ihan mitään. Mutta ihan ensimmäisen tietenkin, että kun lähtee siihen miettimään, että no me voisi jonkun jälleen vuokrakohteen tehdä, että mistä naruista veteisi, niin ihan ensimmäisen on mun mielestä se avoimuus ja se, että kerro se, että mä ajattelin kalustaa ja laittaa jälleen vuokraukseen. Ja se on hyvä, koska silloin niin päästään siihen, että miten tämä taloyhtiö mahdollisesti suhtautuu tähän. Että sehän voi olla, että se vuokraantaja on että joo, ei mitään, anna mennä vaan. Mutta sitten siinä kannattaa myös se taloyhtiö kanta katsoa, että se ei ole heti sellainen, että tässä ei tällaista toimintaa muuta tehdä. Ja sitten se päättyy niin kuin ennen kuin alkaakaan tai ei pääse sen pidemmälle. Ja mikä tuossa oli myös, että kun yrittää neuvotella sitä, että ei tarvitsisi laittaa sitä vakuusrahaa sinne kiinni tai sitä takuurahaa, mikä se nyt on. Niin, takuvuokraa. Niin vois vaikka sanoa, että maksaa muutama kympi kuukaudessa korkeampaa sitä vuokraa, koska todennäköisesti kun se homma toimii, niin se kuitenkin pääset niinku kassavirralle. Niin siitä voi pikkasen siivuttaa niinku korkeampaa vuokraakin, jos se kohde niinku toimii. Ja se voi olla hyvä niinku vetonaru siihen vuokraantajaan, että voi maksaa vähän niinku enemmän kuin markkinavuokra on. Paljon mediassa on sit noista haukutaan tai sitä negatiivista puolta tuosta majoittamisesta, niin sekin, että myös voi ottaa ne hyvät puolet esille, että kaivat muutaman uutisen niistä kauhuvuokralaisista ja eihän se niinku sellainen tuossa majoittamisessa toimi, että se kuitenkin siivotaan käytännössä pari kertaa viikossa sitä kämppää. Ne vuokralaiset ei poraile, tai siis vieraat, ei todennäköisesti tuu hiltikoneen kanssa porailemaan reikiä sinne seiniin ja se kämppä kestää oikeasti tosi hyvänä, että siellä niinku siitä pidetään huolta ja se kun kalustetaan kerran, niin ei siellä niinku vaihdu kalusteet todennäköisesti paikat sellainen koko ajan niinku vuokralaiset välissä. Näin yleensä tapahtuu. No siinä on ihan hyvät vinkit kyllä. Että no sopimus. Se niin, kannattaa. No sitä joo. Niin, siinä oli. Sopimuksesta tietysti, että niinku tekee semmoisen kattavan ja järkevän sopimuksen, että välttämättä se sopimus, mikä on, millä niinku määritellään se asuminen, se ei ehkä ole se paras ja yksi ehkä minkä nostasin sinne, niin näinä niin sanotusti epävarmoina aikoina tuosta majoittamisesta, että jos tulee joku sellainen, että se taloyhtiö ilmoittaa, että tuo toiminta loppuu, niin se sopimus on mahdollista purkaa.
Eli jos sä nyt teet sen 2 vuoden määräaikaisen vaikka nyt, niin sinne sellainen rivi, että jos jostain syystä niin se majoittaminen pitää lopettaa, niin se voidaan katsoa niinku purkuperusteeksi. Niin, siihen päivään, ja monestihan ei ne yleensä tule tällä, että nyt toi pitää lopettaa, vaan ne antaa joku ajan, Kyllä. Kuukauden päästä se pitää loppua. En tiedä, onko tällaisia ollut? Onhan noita niinku katkottu, mutta niissäkin melkein puoli vuotta varmaan on se niinku. Eli joku taloyhtiö on ilmoittanut, että no onhan tosta yksi keissi, mikä tostakin kaupungin keskustasta löytyy, että siellä oli se joku, että sitä lähdettiin ajaa alas, että tossa ei saa pitää noita jälleen vuokrakämppiä, mutta eihän se nyt ihan paris kuukaudessa ollut sekään homma taputeltu. Niin, siinä oli aika pitkä aika. Kyllä. Eipä siinä varmaan sen suurempia, että avoimin korteen siihen mukaan ja vähän miettiä, että missä voi itse niinku tulla vastaan tavallaan ja sitten yrittää vähän sitä, että ei välttämättä tulisi niitä takuuvuokria ja muita tällaisia sinne, niin se parantaisi tosi paljon sitä niinku tilannetta, että maksat sen 2 kuukauden takuuvuokra ja jos oot siinä 5 vuotta vuokralla tai vaikka loppuelämä teet sitä jälleen vuokraamista, niin se on hävitty rahaa sinne tavallaan kassaan, mitä takaisin saa. Sit kannattaisi kaikin keinoin olla maksamatta sitä niinku takuuvuokraa. Niitä pystyy oikeasti neuvottelemaan. Kyllä. Ilman takuuvuokraa. Tuosta tuli mieleen, että jos joku taloyhtiö kieltää tuollaisen niin majoitustoiminnan, niin tietysti kuka hävii siinä kaikista ja niitä. Vuokraantaja. Niin, asuntosijoittajat tai ne, ketkä ne omistaa ja niitä. Niin kuin tiedetään, niin että jos vuokralainen vaihtuu, se on vähän semmoinen kettumainen tilanne, joutuu etsiä uutta, aina vähän jännittää, että onko se hyvä vuokralainen, maksaako se vuokrat, mitä se tekee. Ja se on kallista etsiä sitä uutta vuokralaista. Et kerran kun löydät semmoisen timanttisen vuokralaisen, eli tällaisen, kuka tekee vaikka majoitustoimintaa siinä, niin kyllä mut ainakin aika paljon sylettäisi, jos se lähtisi pois. Niin aina kun se vuokralainen vaihtuu, niin voi melkein sanoa, että 12 kuukaudesta tulee 11 kuukautta. Et siinä on melkein väkisin aina se 1 tyhjä kuukausi ja näin. Sit jos saat siihen sen hyvän vuokralaisen, että jos se sitä majoittamista tekee ja lähtökohtaisesti ilmoittaa, että kyllä me ainakin 5 vuotta meinaa tätä harjoittaa, niin sehän on vaan jackpotti. Niin pitkään, kun sitä joku tuu sit siihen väliin murjomaan jotain ja keksimään jotain ikävyyksiä, niin väitän, että se on ihan äärimmäisen hyvä diili niin kuin vuokraantajalle. Tarinan opetus. Vuokratkaa kämppä ja kalustakaa se ja majoittakaa. Siinä on teille hyvä kesätyö. Kiitos. Kaikki huomioiden en itse oikein näe järkeä AIRBNB:ssä sijoitusmuotona. Se voi olla hyvinkin kannattavaa, jos asut asunnon vieressä ja saat kaikki palvelut järjestettyä pienellä vaivalla sekä asunnon kysyntä on hyvä. Mutta tällöinkin tuntuu siltä, että kyseessä on itsensä työllistämistä eikä niinkään sijoittamista. Jossain kohtaa tulee raja vastaan. Voit kenties pyörittää 2 tai 3 Airbnb-asuntoa, mutta 20 et. Vuokranantajuudessa tämä raja ei heti tule vastaan.